Moikka, täällä LPS Juliet ja mä tein tänään tällaisen vähän pikaisen videon ja sori ei tullut pitkään aikaa videota. Mä olisin tehnyt kyllä innolla videoita, mutta mä olin kattokas eilen kaverilla ja tänään kaverilla. Niin, ja muutenkin mä en keksi oikein niille aihetta, mutta no tätä ei varmaan kiinnosta ketään, paitsi on jotain en mä voi tietää. Mutta mä ajattelin, kun mä kävin tänään S:ssä mun äitin ja mun isovelin ja mun isovelin kaverin kanssa S:ssä, kuten mä sanoin jo, niin mä ostin vähän karkkia. Vaan 2 juttua kyllä, mutta no mä nyt haluan näyttää teille, mutta mennään kattoon. Elikkä se eka on tämä tällainen jenkki syltolpurkka. Tätä padelmaa jonkaan. Niin tätä purkkaa. Tää on mun parasta purkkaa, näitä jenkkipurkkia. Mut kyllä mä siis tykkään muistakin, mutta niin. Ja sit seuraava. Niin näitä Kinder Buenoita. Ja siis tässä on nyt 3. Ja nämä. Joo. Mitä? Mut siis tämä maksoi jotain 2, oliko se 50? Ja sitten tää maksoi, no sitä mä en muista, koska mä en ottanut kuittia edes. Mutta, no tää video oli tässä. Tää oli varmaan mun lyhyin video, mitä mä oon ikinä tehnyt, mutta no, moikka! Nähdään seuraavassa videossa.